Benni, Benni. Sonja. Moi, Matti. Siellä on Lili. Maistanut. Missä on? Muistaa. Paava. Näin. Kauno. Bii. On kyllä. Tää Ben. Ben. No niin, nyt on terhakkaasti. Hyvä. No niin. Mä otan pienen videon. Otetaan vielä Fidosta. Fido. Oi. Hyvä. Nonni. Paremmin. Hänen Pyry. Kyllä Pyryn tunnistaa näistä korvista. Linja. Hyvät korvat. Joo. Se vaan täällä on vähän jännittänyt. Niin. On kyllä kuvauksellinen. Bobby. Oi. Bobby palomies. Onko tekis mieli? Siinä on Miiru. Siellä on vanillikakaroineen. Kato, Miiru ja Puttis on sen lapset ja myös toi Mili ja Max on vanillin lapset. Lilin niinku sisko. Joo, joo. Lilin ja niitä kaikkia muiden veljet. Niin, mutta eihän koirista vissi oikein sanota kaksoset. Niin, joo, vaikka ne syntyy samaan aikaan. Mutta nää on ollut syntymästä asti kuin Paita ja Peppu. Ja Karamelli on aina ollut vähän niinku joo, ihan omat pyöräli. Joo. Toinen on kuin joku Gremlins ja toinen on Teletappi. Niin. Onko se ihan vaararia ruokavaliosta? On. Joillakin on vaan se Milla. Hyvä Milla. Hyvä. Anni on ihan myyty tuolla vauvalla.
Tää nuoren. Sulla on kauhean. Uskallatko sä ottaa syytä? Yes.